Ei muuta kuin seuraavaa hahmoa sisään. Toivotetaan tervetulleeksi suoraan Suomen Juvalta kahden lapsen noloiskä Aki. Anna sateen ulkoa surusi, anna tulee helmoja nostaa. Tänään on tullut sun päiväsi, nyt on sinun vuorosti loistaa. Kyllä saa lapset taas hävetä iskää, miten minä oon näin nolo! Terkkuja Siirille ja Leolle. No niin, Aki, mitä teidän perheelle kuuluu? No ihan hyvää, joo, että Leo voitti koulun hiihtokilpailussa ja Siirillä alkoi kuukautiset. Aki, et sä voi tommosta kertoa teille. Mitä, ei, minä on niin nolo, että minä menin sen tässä kertomaan, vaikka kotona just erityisesti sanottiin, että älä missään nimessä puhu niistä hiihtokilpailuista. Voi. Kyllä saa lapset taas hävetä iskää tämän. Moi, en mä usko, että ne sua häpeää. Kyllä ne häpeää. Ne sanoi, että iskä viime viikollakin se olit telkkarissa niin stringe. A mikä? Stringe. Tarkoitatko se kringe? Mitä, onko se ei, onko se kringe? Mä oon luullut, että se on stringe, kun stringithän on ne vaimon housut, mitä mä käytän aina yksin kotona ollessani. Sitä ei olisi kannattanut. Ei sitäkään olisi kannattanut tässä kertoa. Kyllä saa lapset taas hävetä iskää. Terkkuja Siirille ja Leolle. Joo, mutta onneksi tästä kuopasta on vain yksi keino päästä pois. Niin se, että poistut studiosta. Ei, vaan minä aion räpätä. Ei. Kyllä. Laitas Joonas rumpali sieltä semmonen pieni biitti vaikka tutsi, katsi, tutsi. Noniin. Sehän tulikin sen, oho. Kyllä, tästä räpätään ihan näillä näppäimillä tälle. Näin. Iskä ei tarvitse yhtään hävetä. Iskän kanssa voi vaikka käsi kädessä joskus aina käy. Oota nyt, mä putosin tästä kelkasta. Aloita. No jatka vaan, kyllä mä pääsen tähän kyytiin varmaan. Joo. Näin. Leo se teki hiihtokilpailussa omat enkat. Siirillä alkoi tänään menkat. Kuukessa tunnilla Leo se teki hyllyn. Vaikka kotona iskä vielä pyyhkii sen pyllyn. Siiri se on niin fiksu likka. Selkäaknesta luulis, että se on valkoselkätikka. Räppi ei oo iskälle vieras. Eikä kukaan tiedä, että se just suorassa lähetyksessä pieras. Joo, ei, no niin, nyt kiitos. Kiitos, noloiskä. No niin, tykkää minut pois tästä.